Eli aiheena on social selling. Miten markkinointi voi tukea myynnin omaa liidihankintaa? Ja nyt kun markkinoinnissa on tapahtunut muutos ja puhutaan paljon inbound-markkinoinnista, älykkäästä markkinoinnista ja dataohjatusta markkinoinnista, niin itse asiassa tämmöinen lieve ilmiö on tullut tosi moneen organisaatioon, jotka on sitten tämmöiseen mitattavaan älykkääseen liidejä ja kauppoja tavoittelevaan markkinointiin siirtyneet. Ja siellä on tapahtunut semmoinen asia, mikä on tosi tyypillistä tässä muutoksessa, että yksi kaksi ajatellaankin sillä tavalla, että markkinointi on se pää liidihankintakanava tai se kanava, mitä kautta ne kaupat pitäisi tulla. Ja näinhän ei ole, vaan on hyvä muistaa, että terveessä myyntiorganisaatiossa ainakin puolet liideistä tai kaupoista tai siitä pipelineista ja funnelista tulee myynnin oman toiminnan kautta. Ja tämä on semmoinen, mikä on tyypillinen tämmöinen lapsentauti, kun siirrytään tämmöisestä niin kuin perinteisestä brändimarkkinoinnista tämmöiseen aktiiviseen myyntiä tukevaan markkinointiin. Ja tämänkin webinaarin tarkoitus on nyt sitten tätä kysymysmerkkiä vastaan tarjota hieman ratkaisuita. Social selling, just tässä katsoin aamulla Twitteristä, aihesanalla social selling twiitataan nyt todella paljon. Ja se on kyllä ihan todistetusti myyjän salainen ase tällä hetkellä. Ja jos ajatellaan tätä myynnin ja markkinoinnin yhteistyötä, niin perinteisesti kerran pari vuodessa vähintään ne on tehty iso ponnistus ja menty messuille messukeskukseen. On ne sitten toimialan messut tai vähän toimialaa liippaavat messut. Ja samaan aikaan nyt kun edetään tätä päivää, niin social selling ja tämmöiset niin kuin virtuaalimessut on koko ajan käynnissä tuolla LinkedInin puolella. Ja ne, jotka siellä osaa tämmöisen niin kuin social median käytävillä kulkea oikealla tavalla, niin todella hyvin menestyy myöskin siinä myyntityössä. Mutta oikeastaan se on semmoinen kysymysmerkki, että tyypillisesti, jos me ollaan totuttu täällä niin kuin perinteisillä messuilla toimimaan, niin kuinka sitten lähtee rohkeasti tuonne sosiaaliseen mediaan. Ja tämä onkin semmoinen haaste, mikä myynnin ja markkinoinnin pitäisi ottaa yhdessä vastaan. Eli ei niin, että myynti jättää yksin miettimään, että millä tavalla liikun tuolla ja mitä pitäisi tehdä ja mitä ei pitäisi tehdä, vaan osana sitä älykästä markkinointia ottaa myynnin kanssa se harppaus yhdessä. Tässä on muutama fakta, koska nyt jos tätä social selling ideaa lähtee myymään siellä omassa organisaatiossa, niin tässä on muutama fakta siitä, millä on hyvä lähteä perustelemaan sitä, että meidän täytyy myös myynnissä hieman muuttua. 88% päättäjistä on tavoitettavissa tuon sosiaalisen median kautta. Ja sitä on tutkittu, että mitä enemmän vietät aikaa LinkedInissä, siinä on tietenkin tietty limitti, niin esimerkiksi 6 tuntia viettävät myyjät, LinkedInissä aikaa viettävät myyjät myy paremmin kuin kollegansa. Mä oon tästä hieman ehkä eri mieltä, että toi 6 tuntia saattaa olla vähän tämmöinen jenkkiläinen överi, mutta selkeästi tuossa kohta katsotaan esimerkkejä siitä, että kuinka sieltä LinkedInistä ja muista sosiaalisista medioista kyllä saa hyviä kontakteja ja liidejä aikaiseksi sinne pipelineen. Ja tosiaan 79% myyjistä, jotka on hyödyntänyt sosiaalista mediaa, päihittää sellaiset kollegat, jotka ehkä perinteisesti vielä tarttuu luuriin tai koittaa perinteisemmillä tavoilla saada sitä pipelinea kasaan. No tyypillisesti, kun nämä esimerkit on käyty läpi, niin nämähän on tämmöisiä faktoja, joita löytyy nettipullollaan. Ja tulee semmoinen vasta-argumentti, että osoitapa tuo todeksi, muuten en eväänekään letkauta. Ja sen takia olen koonnut tähän nyt muutaman semmoisen aivan niin kuin konkreettisen elävän elämän esimerkin. Ja kehotankin sitten tässä kohtaa, että ei aina tarvitse aloittaa suoraan siitä, että tykkää, jakaa ja postaa ja tuplaa sen oman sosiaalisen median ajan hetkessä. Voi ottaa ihan rauhassa ja aloittaa vaikka seuraamalla. Ja mulla on tässä semmoisia case-esimerkkejä, että esimerkiksi kuka tuntee kenet, vähän noita profiilin katseluita, tikustasia ja e-maileja ja rekryliidit, ja nämä keissit käydään tässä nyt läpi. Ja nämä on tyypillisesti semmoisia, että jos myynnin jättää itsekseen näiden asioiden pariin, niin voi olla aika pitkä matka siihen, että näitä asioita täältä huomataan. Markkinointi on kyllä avainroolissa myöskin siinä idean markkinoinnissa sinne omaan myyntiorganisaatioon päin. Ja aloitetaan tästä, eli nyt sitten jos kuviteltaisiin, tuolla tuli mainontaa telkkarissa Autotalo Laakkosella isot kampanjat, ja nyt jos sitten olisin menossa Autotalo Laakkosta tapaamaan,
niin yksi semmoinen todella harvaan hyödynnetty keino on katsoa, että ketä henkilöitä sieltä tunnen ja tiedän tämän LinkedInin perusteella. Onko ehkä semmoisia ykköstason kontakteja, kakkos- tai kolmostason kontakteja. Ja ainakin itse aika paljon treffaa erilaisia yhtiöitä, jotka yrittää itsellekin päin myydä asioita, niin todella harvoin näkee sen, että täällä ylhäällä omassa profiilissa olisi merkintä siitä, että joku, joka on tulossa tapaamaan, niin olisi sitä omaa profiilia käynyt katsomassa. Ja sitten taas silloin, kun täällä omassa profiilissa näkyy, että joku on käynyt vähän ennakkoon tutustumassa, niin tyypillisesti se tilanne on paljon helpompi alusta lähtien jo, että meillä saattaa löytyä yhteisiä tuttavia, eli heti löytyy kahvinhaussa small talk-aiheita, plus sitten, että jos vähän miettii, että haluaa referenssiä, niin on helpompi kysyä, kun näkee suoraan, että mistä kannattaisi referenssiä lähteä kysymään ja vähän taustaa tästä organisaatiosta. Plus sitten, että tietää, että se toinen on tehnyt töitä sen tapaamisen sujuvoittamisen eteen. No, täällä on sitten esimerkkejä siitä, että miltä se voisi näyttää. Ja esimerkiksi jos käy tapahtumassa, niin aika harvoin tapahtumassa suomalaiset tuntuu olevan niin kainoisia, että lähdetään laittaa kutsuja LinkedIniin sen perusteella, että on tavannut jonkun tuolla tilaisuudessa. Yksi esimerkki, mikä on ihan omakohtaisesti tässä, niin aika paljon harrastaa näitä Asiakkuusmarkkinointiliiton seminaareja. Siellä on tosi hyviä aiheita ja siellä tapaa todella hyviä professional-kontakteja eri yrityksistä ja organisaatioista. Ja tämä oli mun mielestä todella ilahduttava esimerkki siitä, että voi ihan rehdisti käydä katsoa LinkedIn-profiilia vaikka sen tapahtuman aikana. Ja sitten voi laittaa viestiä, että hei, että juteltiin siellä lyhyesti tämmöisistä asioista, että olisiko meillä mahdollisuus jatkaa tästä keskusteluita. Ja tämä oli mun mielestä todella hyvä ja piristävä ja virkistävä yhteydenotto. Ja jos ajatellaan, että tämä olisi tullut vaikka sähköpostiin, niin siinä sähköpostivilinässä olisi voinut olla, että olisi viesti jäänyt vähän vähemmälle huomioarvolle. Mutta nyt kun se tuli tänne LinkedInin emailiin, niin todella hyvin toimi ja tästä sitten saatiin juttuja aikaiseksi. No sitten toisinpäin, joskus sitten sitä tekee niin päin, että itse laittaa täältä yhteydenottoja, jos esimerkiksi näkee rekrytointi-ilmoituksia, ja laitoin sitten itse tästä viestiä, että hei hei, että huomasin, että täällä on tämmöisiä hyviä juttuja tulossa, että olette vähän rekrytoimassa ja voisinko jollain tavalla olla avuksi, että teidän markkinointi on mitä ilmeisimmin menossa siihen suuntaan, että meillä voisi olla jotenkin tarjottavaa täällä vaikka Elisan suunnalla. Ja tässä kohtaa sitten saatiin taas yhteys muodostettua, mutta sitten tällä kertaa ei ollut tarvetta tavallaan kaupallisen yhteistyön jatkamiselle. Ja tämäkin oli ihan ok, mutta nyt taas kun seuraavassa tapahtumassa esimerkiksi törmätään, niin on paljon helpompi sitten lähteä keskustelemaan asioista lisää. Tuolta sosiaalisesta mediasta pystyy bongaamaan tosi hyvin esimerkiksi semmoisia rekrytointiin liittyviä asioita. Ja mä koitin sitten vähän samaa juttua, mitä tuolla äskeisessä esimerkissä oli tuolla LinkedInin inmailissa, niin lähestyy sähköpostilla, koska en oikeastaan tuntenut vielä organisaatiota, eikä mulla ollut siellä olemassa olevia kontakteja. Ja lähdin sitten lähestymään organisaation rekrytoivaa markkinointijohtajaa sitten siitä, että näin tämmöisen tosi mielenkiintoisen rekrytointi-ilmoitukseen, kun me täällä Elisallakin tehdään tämmöisiä markkinointiin ja myyntiin auttavia digitalisointiratkaisuja, niin voisiko meistä olla jotenkin apua, että vaikka vähän sparrataan siitä, että mitä tehtäisiin ja olisiko meillä jotenkin opittavaa toinen toisiltamme. Ja tässä kannattaa huomata tämä esimerkki, että itse selasin tuolla kaikennäköisiä sivustoja iltasella, eli työpäivän ulkopuolella. Taitaa olla tässä leima 18.58, eli varsin myöhään. Laitoin rohkeasti viestin, kyllä 3 kertaa mietin, että viitinkö näin lähestyä tätä henkilöä, mutta lähestyinpä kuitenkin. Ja sitten jo 19.15 tulikin vastaus. Eli tämä osoittaa sen, että itse asiassa vaikka perinteisesti on ajateltu, että vain tämmöiset PK-organisaatiot ja PK-päättäjät, ehkä jopa yrittäjät, käyttää työhön aikaa työajan ulkopuolella, niin näkyy, että myöskin isommissa organisaatioissa laajasti niin on tosi paljon ihmiset hereillä vielä sen työpäivän jälkeen. Ja jopa mielellään vastaa sitten semmoisiin meileihin, jotka tulee niin sanotusti sen oman bisnesalueen sivulta.
Ja täällä tosiaan niin tehtiin sillä tavalla, että nyt oli henkilö, joka tästä vastaa hieman lomalla, ja sitten ajatteli, että no näinkö tämä jää tähän, että tuleeko siitä paluuviestiä sitten koskaan. Ja sitten kun tämä henkilö tuli lomalta, niin melkein viikko sen jälkeen, kun oltiin tämä keskustelu aloitettu, niin saatiin sitten treffit sovittua ja lähdettiin asioita edistämään. Ja tästäkin saatiin sitten todella hyvä jutu juuri aikaiseksi ja asiat etenee. Ja tämmöiset asiathan on yleensä aiheuttaa semmoisia harmaita hiuksia, että kuinka löytää sitä aikaa, että löytää vaikka tämmöisiä sopivia rekrytointiliidejä. Jos ajatellaan vaikka jotakin ohjelmistopuolta, niin todella tärkeää ymmärtää ja huomata, milloin esimerkiksi talouspäättäjä tai IT-päättäjä vaihtuu. Tai sitten vastaavasti täällä myynnin ja markkinoinnin puolella, milloin se markkinoinnin ja myynnin päättäjä vaihtuu ja milloin ollaan hakemassa uutta henkeä tiimiin. Ja näihin löytyy myöskin sitten hakukoneita, tämmöisiä niin kuin social search-tyyppisiä ratkaisuja, muun muassa meiltä. Ja tyypillisesti ne helpottaa siinä, että ei tarvitse ihan niin valppaana olla tuolla verkossa. Ja jopa voidaan niin kuin nurturoida ja vähän esiselvittää, että olisiko näissä kaupallisia aiheita. Ja näin päästään taas siihen samaan markkinoinnin ja myynnin yhteispeliin, että miten me saadaan tämmöiset indikaatiot asiakasorganisaatiolta nostettua sinne myynnin funneliin. Suosittelen voimakkaasti. No tässä kohtaa sitten tyypillisesti myynti alkaa olla jo aika lämmin, eli on kerrottu esimerkkejä siitä, että mitä maailmalta on tutkittu ja todistettu. Sitten on käyty pari esimerkkejä läpi siitä, että kuinka tämä ihan oikeasti käytännössä toimii, että tämähän toimii. Ja nyt sitten ollaan siinä vaiheessa, että myyntiö kysyy, että no, miten mun kannattaa aloittaa tämä homma. Ja vaikka se kummasti tuntuu siltä, että kaikki osaa päivittää LinkedInia ja osaa tehdä sinne sen virtuaalisen CV:n tuosta vain suotta sukkelaa, niin myöskin semmoiset henkilöt, jotka on aika edistyksellisiä sosiaalisessa mediassa, niin usein voisin sanoa näin omasta kokemuksesta, että vähintään 70-75% ihmistä on semmoisia, että ne ei joko niinku kehtaa, ellei siihen joku markkinoinnista tule vähän jeesaamaan ja sanomaan, että kyllä sä noin voit tehdä, ei tarvitse olla liian vakava mieli, että laitat sinne vaan ihan niin kuin mitä olet tehnyt ja mistä asioista vastaat ja minkä alueiden asiantuntija olet, että ei tarvitse olla liian vaatimaton. Niin tyypillisesti sellaiset ensimmäiset asiat, mitä myynnistä tulee, niin on se, että no, mitä tietoja mä tänne tallennan. Ja siinä voi auttaa ihan se, että ottaa sen oman CV sinne työpöydälle ja sitten markkinoinnin kanssa yhdessä katsotaan, että miten tästä tehdään sellainen niin kuin myyvä versio, että kuitenkin meillä on tavoitteena auttaa toinen toisiamme täällä myyntityössä asiakkaan ja organisaation välillä. Yksi semmoinen iso juttu on kuva, ja aika harvoin ihmisillä on semmoisia kuvia, että sitten mielellään näyttää se tuolla sosiaalisessa mediassa. Ja jos katsotaan kohta noita tuloksia, niin melkein sanoisin niin, että kun tämmöiseen sosiaalisen median hankkeeseen lähtee ja on vähänkään enemmän niitä myyjiä siellä omassa organisaatiossa, niin kannattaa kyllä laittaa kuvaustalkoot pystyyn, koska sen kuvan rooli on varsin merkittävä siinä, että ketkä tähän sosiaalisen median social sellingiin lähtee ja ketkä sitten jää enemmän sinne taka-alalle. Ja sitten yksi semmoinen hyvä tapa, kun päivitetään näitä LinkedInejä, luodaan sinne ihan tilejä, kaikille ei tiliäkään siellä vielä ole, niin on pitää tämmöiset talkoot, että tehdään yhdessä, että kokoonnutaan vaikka iltapäiväksi yhteen huoneeseen, on se sitten Skypeina osa virtuaalisesti mukana ja osa ihan siellä läsnä, mutta se yhdessä tekemisen voima on todella merkittävä. Eli sitten voi niin kuin helposti kysyä kaverilta ja helposti kysyä markkinoilta siinä samassa yhteydessä, mitäs tämä ja mistä sä tonne pääsit, niin sen vaikutusta ei kyllä yhtään kannata aliarvioida. Ja sitten parhaat organisaatiot on pystynyt tekemään tästä semmoista pelillistä. Eli myyjähän on aina tämmöinen kilpailuhenkinen tyypillisesti. Niin esimerkiksi jos käytössä on semmoinen työkalu kuin Smart Share, niin siellä on ihan automaattisesti tulee semmoinen pistetaulukko siitä, että ketkä on esimerkiksi jakanut postauksia ja kuinka paljon pisteitä on saanut. Ja pisteitä tulee myöskin siitä, että jos niitä postauksia tykätään tai jaetaan lisää siellä sosiaalisessa mediassa. Niin tämä on tosi toimiva siihen, että vaikka palkintoja päätä huimaa, saadaan kuitenkin semmoinen pieni kisa ja semmoinen kiinnostus kiinnitettyä tämän tyyppisellä esimerkiksi pistejahdilla. Tärkeintä on myöskin mitattavuus.
Eli nyt jos me lähdetään mitä tahansa tekemään, niin aina on kysymys siitä, että jos näin tehdään, niin mistä se aika on pois? Onko se pois siitä myyntiajasta? Mitä sitten, jos se aika olisi käytetty vaan myyntiin? Toimiiko tämä? Niin markkinoinnilla usein on isokin vastuu siitä, että jos mietitään sitä, että muutetaan ne saavutetut asiat liiketoimintamittareiksi, niin esimerkiksi se, että ihan oikeasti katsotaan, että kuinka paljon niitä linkkejä on jaettu, että verrataan vaikka se siihen, että jos me oltaisiin kaikki linkinjaot tehty markkinoinnin toimenpiteestä, niin paljonko se olisi esimerkiksi meille maksanut, paljonko niillä linkkien jaoilla on oikeasti saatu esimerkiksi yleisöä kiinni, että jos ajatellaan vaikka perinteistä bannerikampanjaa, niin kuinka paljon tarvitsisi maksaa mainontaan, että saisi tuommoisen reachin aikaiseksi, miten paljon siellä on klikkailtu niitä aineistoja, ja sitten loppujen lopuksi, kuinka paljon se on vienyt tavaraa tänne meidän tarjouskantaan. Ja semmoiset organisaatiot, jotka tätä tekee, niin myynnillä on suorastaan ylpeys esitellä omaa pipelineaan sillä tavalla, että siellä on niin kuin vähintään se puolet tehty omaa myynnin liidihankintaa, ja sitten pystyy vielä brassailemaan kavereille ja kollegoille, että ei olekaan joutunut ehkä tarttumaan siihen ei niin mukavaksi koettuun puhelimeen ja soittamaan kylmäpuheluita, vaan on saanut tällä tavalla mukavasti verkostoitumalla ja verkostoja hyödyntämällä sitä liidikantaa aikaiseksi itselle ja sitä kautta yritykselle. Vielä tiivistettynä 5 askelta kohti social sellingia. Saa aloittaa ihan vaan stalkkaamalla. Saa katsoa, mitä muut tekee, vähän seurata. Oikeastaan on hyväkin linkkaantua myöskin toimialan vastaavien kilpakumppaneiden kanssa ja katsoa, että miten ne siellä sosiaalisessa mediassa toimii. Ja sitten lähteä toimimaan ensin vaikka vähän samantyyppisesti ja sitten miettiä vielä, että miten voisi toimia asteen verran paremmin. On myöskin hyvä katsoa oman toimialan ulkopuolelta, koska silloin tulee yleensä semmoisia out of the box -ideoita, että kuinka tuolla voi huomiota saada aikaiseksi. Tässä näyttää hyvinkin yksinkertaiselta, pyydä tuttavaksi, bulletti numero 2. Silti väittäisin, että aika harva kehtaa pyytää vielä tuttavaksi ja semmoisia yhteyshenkilöitä, jonka luona käy joko myynnillisissä keskusteluissa tai sitten vaan muuten vaan tapaa messuilla tai jossakin tapahtumissa. Mutta se on ihan varsin suositeltavaa, koska sitten saa helposti semmoisen ajankohtaisfiidin myöskin tuonne LinkedIniin, mistä on helppo seurata mielenkiintoisia aiheita. Sitten kun on siirtynyt tämmöisestä vähän passiivisesta tekijästä vähän aktiivisemmalle puolelle, niin sitten kannattaa tykätä ja jakaa. Tämä on aika monille tuolla myyntiorganisaatioissa aika iso kynnyskysymys, että herää semmoisia kysymyksiä, että no mitä musta ajatellaan ja mitä sitten, jos mä rupean kaikesta tykkäämään, niin meneekö multa sitten aivan maine. Mutta tässäkin kannattaa noudattaa tiettyä malttia. Sitten kannattaa, jos ei itse halua vielä kirjoittaa LinkedIniin, niin sitten voi, kun kaikkihan meistä kuitenkin selailee mielenkiintoisia online-lehtiä ja muita, niin sitten voi siirtyä esimerkiksi siihen, että postaa niitä mielenkiintoisia uutisia ihan linkkeinä tuonne LinkedIniin, koska silloin on vain tiedon välittäjä, ei vielä ota kantaa mihinkään. Ja sitten kun on tällä tasollakin saavuttanut mukavuusalueen, niin sitten voi mennä jo kommentoimaan ja sitä kautta vielä laajentaa sitä yleisöä. Nämä olisivat ehkä semmoiset 5 konkreettista askelta kohti tuota social sellingia. Ja tosiaan, kunhan ensin aloittaa ja vaikka vähän aikaa stalkkaa, niin se muuttuu jo paljon tutummaksi ja mukavammaksi se ympäristö. Tässä oli tämä webinaarin sisältö tällä kertaa. Ollaan ihan hyvin aikataulussa. Ja toivottavasti tuli ainakin yksi uusi näkökulma arkeen. Ei voi liikaa korostaa, että tämä on ihan selkeästi sisäistä myyntityötä, myöskin hyvin pitkästi. Ja lisää näistä meidän modernin markkinoinnin ja liidihankinnan webinaareista, niin vielä ensi maanantaina rakennetaan business caseja johtoryhmän käsiteltäväksi. Ihan mielenkiintoisia caseja esimerkiksi siitä, että kuinka tämmöinen perinteinen buukkaussoitto perustellaankin ihan uudella tavalla ja näytetään erilainen kannattavuuskulma siitä. Ja esimerkiksi markkinointitoimenpiteistä, että kuinka pitkälle niitä laskelmia pitää viedä, jotta ne niin kuin aidosti liikuttaa sitä liiketoimintajohtoa ja johtoryhmää. Ja niihin sitten tarvittaessa investointibudjetteja saa. Ja tosiaan lisätietoja tuosta webinaarista ja kaikkia muita sisältöjä, niin
Elisan verkkosivuilla ja ilmoittautuminen webinaariin tuohon vielä yllä mainittuja moneen muuhun, niin täältä osoitteesta. Kiitoksia.